Katsomme hengen silmillä näitä asioita. Tässä siis on Matti Sandén, joka on kuvaamassa täällä tapahtumaa Jumalan valtakunta tullut lähelle. Tuolla päätieltässä, missä laulu kuuluu. Tässä Juhani Venäläinen järjestää myös asioita. Ja tässä sitten on kuvauksesta vastaava Matti Jalmari. Säät istuvat varjoisessa aukosiinnossa. Keijo tässä juuri ottaa puhelua. Vaimot hiipailevat peltissä aurinnon paikassa. Ja me ollaan... Joo, meillä on auto tässä lastenteltan vieressä. Ja vaimo on tuolla turkkilaisten kanssa. Siis näiden vaimo on tuolla teltassa laulamassa ylistämässä herraa. Joo, täällä teltassa. Sä oot niin mahtava ihmisi. Sen kun voi sanoa, että mitä mä oon elämässä. En Suomessa ole missään sellaisia ihmisiä, jotka tapahtuu nyt täällä. Ei missään. En vielä kenenkään, vaikka olen tänne. Meni kun sanoin, että mä täälläkin kokematta ja keppiä on tuoda. Kerran se on ihan silmiä tukena, korvat kuulot aukeena, ihan enää, että siinä on ollut lukenut kerralla. Ja ei siinä se ei ole yksi eri rukous. Okei, se on hyvä, että on epäuskukin. Niin, sellainen yksi kertaa sellainen tapas oli sokea. Toinen sellainen sokea, vuori. Joo, täällä on kerran. Rukoilin, niin sanoi, että eihän voi nähdä, kun hän on syntymässä saakka ollut sokea. Niin tämä, no ne saa. Se tarvitsee, kun toinen mä rukoilin tässä. Pääsen, kun hän ei näe, kun toinen. Se rukoili, että nyt sä voit nähdä. Tai sitten se suutti tälle, että eihän voi nähdä kuin syntymässä, koska hän semmoinen silmällä voi nähdä. No sanoi, että mitä kun mitään. Kolmantainen päin tuli, se rukoili taas, nyt sä voit nähdä. Sanoi, että eihän se suuttu taas, että eihän voi nähdä kuin ikinä, kun sokki, tai sokki, se ymmärrä, kun se tänne suuttu. Niin tämä on hyvä. Pane toinen käsi sen terveisillä, mä käyn niin sun mielestä terveisillä, pane sen päälle ja pieni tekstin raamattu, luet tuosta. Se alkoi lukea, ja sanoi, että ei hän voi nähdä, se vieläkin vai, että ei hän voi nähdä. Mä tämän naurata, miten epäuskonen on tosi tyhmällä. Epäuskonen on täysin tyhmä, ei kukaan niin tyhmä kuin epäuskonen. Kato, kun ajattelee, se luki sitä silmällä, että luki pientäkin, se ei en näe. Vastaan vastaavia on kuinka paljon, mutta ne piilot epäuskonen, niin monen, että epäuskonen. Mä sanoin, että usko, että se on tosi sanomalla, koko ajan. Se mitään muuta kuin, että herrat on päällä ja tästä otat jotain tulee herrat on nyt tai kai ollenkaan. Se on nyt on päällä. Jussi tässä on vähän tosi kertoo, mitä täällä on tapahtunut. On aikaa vielä miettiä. Joo. Onko siinä nyt meidän majoittumissa? Meillä on kaikille muin majoittumat. Ei, meillä on se. Mutta meillä meidän asunto on vapautus tänään. Ei, aina pidi, mutta se on vaan panettu.